Nations Leaguean ottelu Suomi-Irlanti Helsingin Olympiastadionilla on juuri päättynyt Irlannin voittoon 2-1. Lähtökohdat otteluun olivat molemmilla joukkueilla suunnilleen samanlaiset, kaksi tappiota alla, joten molemmille voitto oli erittäin tärkeä. Ja tietysti Suomelle sen vuoksi, että pelattiin nimenomaan kotikentällä. Suuria kysymyksiä tähän ennen peliä Suomen kannalta oli se, saako Suomi omaa puolustuspeliään kuntoon 5 päästettyä maalia aikaisemmin ja kuinka erityisesti erikoistilanne puolustaminen onnistuu, saadaanko me se kuntoon tässä pelissä. Sitten toinen kysymys oli myöskin tämä pallollinen peli, joka on tällä hetkellä niin sanotusti prosessissa. Saadaanko me pallonhallintaa? Sitähän meillä erikoisemmin ei aikaisemmissa otteluissa ollut. Sitten suuri kysymys oli Leo Valta, joka pelasi ensimmäisen kerran avauksessa, kuinka hän onnistuu. Ja sitten tietysti myöskin Joel Pohjanpalo, joka on onnistunut hyvin Italian liigassa, Serie A:ssa, ja pystyykö hän siirtämään maalivirettään Huuhkajiin. Nämä oli ne suuret kysymykset ennen ottelua. Ottelun ensimmäinen puoliaika lähti tasaisesti käyntiin. Peli oli molemmilla kenttäpuoliskoilla ja voisi sanoa, että varsinkin Suomi aloitti ehkä ottelun vähän paremmin kuin vastustaja. Meillä oli pallo enemmän hallussa ja saatiin jonkun verran painetta sinne Irlannin maalille. Ja 17 minuutilla Joel Pohjanpalo sitten teki maalin, jossa Irlannin toppari Collins epäonnistui karmeasti kosketuksessaan ja Joel Pohjanpalo oli sitten aktiivisesti paikalla ja laukoi pallon maaliin. Maalin jälkeen ote siirtyi enemmän sitten Irlannille. He pitivät palloa hyvin hallussa, mutta Suomi puolusti tiiviisti ja hyvin organisoidusti ja pallo kulki enimmäkseen siellä muodon ulkopuolella. Ja mitään ihmeellisiä maalitekopaikkoja Irlanti ei saanut lukuun ottamatta sitä aivan viimeisellä 44 minuutilla, jolloin Radetski joutui sitten tekemään erinomaisen reaktiotorjunnan ja Suomen maali säilyi puhtaana. Eli puoliajalle lähdettiin Suomen johdossa 1-0. Irlanti tuli toiselle puoliajalle voimakkaasti ja painoi pelin kohti Suomen maalia luoden muutaman laukauksen ja sitten 57 minuutilla Irlanti sai sivurajan tuntumasta vapaapotkun ja pallo saatiin maalin eteen, jossa Irlannin Scales puski pallon maaliin ja peli oli yhtäkkiä 1-1. Irlanti jatkoi painostustaan ja päävalmentaja Kanerva yritti muuttaa pelin kuvaa vaihtamalla kentälle Oliver Antmanin ja Matti Peltolan, mutta Irlanti jatkoi vahvemmin ja peli alkoi lähestyä loppupuoltaan ja noin 10 minuuttia ennen loppua Markku Kanerva aivan oikein halusi tietenkin voittoa, Suomi tarvitsi voittoa tästä pelistä ja vaihtoi kentälle kaksi hyökkäävää pelaajaa, Benjamin Zellmanin ja Teemu Puki. Ja Suomi saikin jonkun verran otetta pelistä ja pystyi luomaan esimerkiksi loistopaikan. Benjamin Zellmanin pusku meni vain hivenen ohi Irlannin maalin. Mutta sitten tapahtui se, mitä ei
ei olisi saanut tapahtua, eli 88 minuutilla Irlannin Brady ampui keskityksestä pallon Suomen kattoon ja yhtäkkiä taululla oli Irlannin johto 2-1. Suomi yritti kovasti tietenkin painaa lopussa, mutta Irlanti varmisti ja piti johtonsa loppuun asti, eli ottelu päättyi numeroin 2-1 Irlannille. Suomelle tappio oli siis erittäin karvas ja Suomi on tällä hetkellä lohkon peränpitäjänä, joka voi merkitä sitten loppukädessä sitä, että seuraavan kerran Suomi pelaa Nations Leaguean C-liigassa. Mutta jos mietitään tätä ottelua, niin ne suuret kysymykset, saatiinko pidettyä sitä omaa maalia puhtaana, ei saatu. Edelleenkin se, mikä on ollut Suomella ongelmana, eli keskitysten puolustaminen, niin näistähän syntyi tässä pelissä kaksi maalia. Eli ei oikein saatu. Ensimmäisellä puolella sinänsä peli oli aika hyvin, puolustuspeli oli kuosissa ja mitään vaarallisia paikkoja ei syntynyt, mutta kuitenkin nämä keskitykset, erikoistilanne puolustaminen, ne on Suomen akilleen kantapää. Pallollista pelaamista saatiin kuntoon vain ajoittain, se oli meidän yksi kysymyksemme. Leo Valta pelasi ihan ok pelin ensimmäiseksi ottelukseen. Myöskin Joel Pohjanpalo ensimmäisellä puolella oli erityisen aktiivinen ja onnistui erinomaisesti ja sai myöskin sen maalin aikaiseksi. Mutta kaiken kaikkiaan tietenkin tämä oli suuri pettymys Suomelle ja ihan selvää kuitenkin, jos rehellisiä ollaan, niin tässä oli tämän lohkon kaksi heikointa joukkuetta vastakkain ja samaan aikaan Kreikka voitti Englannin, niin voidaan sanoa, että Irlanti on aavistuksen verran edellä meitä nyt mahdollisesti pääsemässä karsimaan paikastaan, mutta Suomen tappio merkitsee sitä, että tilanne on tässä lohkossa erittäin tukala jatkossakin. Mutta pelejä on vielä jäljellä, mutta se tarkoittaa sitä, että nyt on todellakin viimeistään alettava ottaa pisteitä.